Morjesta! Tänään pitkästä aikaa. Joo, mennään videon pariin. Hello darkness my old friend. Mitäs mieltä saa? Katsotaas. Ihan törkeen makeet kengät ja housut. Niinku aika lit. Mm. Ja no tietysti tää on tyttö, niin mä en nyt silleen voi sanoa, mutta itse ehkä paidan muuttaisin silleen. Joo, vähän rennommaksi ehkä laittaisin jopa tuohon. Joo, juu, mä sama. Joku semmonen tyli valkoinen teepaita. Joo, semmonen kaus. Pidempi, semmonen niin. Mut ei, kyllä mäkin tykkään. Ihan kivan näköiset, hyvän näköiset farkut. Hyvät popat. Mä katsoin, että se oli Gucci vyö, mutta se olisikin ollut ihan liian leija. Se olisi ollut niinku siinä sitten. Joo. Mutta mä tykkään noista kengistä ja farkuista. Joo. Joo, sama vielä. Ihan liit. Arvosana 8. 8,5. Oikein hyvä. No tää kundilla on semmonen tosi... Aika kasuaali. Ehkä semmonen, jos kysytään, että miltä näyttää niinku tietyn ikäinen poika, niin joo. Se on aika lailla tommonen. On vähän sitä hyvää, kääritut lahkeet, adu. Ihan näppärä. Perus. Itse käytän vähän vastaavia. Mutta on ihan perus outfit, että sen takia 7, koska tässä ei ole niinku mitään erikoista. Semmonen 7. Heli Hanssonin huppari, onko Converseen toi olkalaukku? En ole ihan varma. Converse taitaa olla Fredbergillä. On merkki. Tuommoiset ötökkälinssit. Toi on hauska, toi on muuten aika kasuaali, mutta sitten tuossa on toi olkalätsä ja noi olkalaukku ja helvetin oudot lasit. Mutta jotenkin se tekee siitä, niinku, se tuo siihen jotain. Vähän sellainen, että ei ole ihan basic poika. Ei. Se on semmoista, että vähän swaggy. Siinä on vähän. Ja sitten on kiva toi mustat kengät ja mustat farkut ja näin. Hiffaa noita laseja kyllä oikein. Tämä on ihan hieno. Sopii Ravenit. Niin voisikin. Tai jotkut. Mutta mä tykkään muuten siis. Joo, ihan kiva outfit. Meikäläinen sanoi, että 8+. 8. Tällainen chilli outfitti. Mm. Siisti paita tai huppari. Ja kiinnitettiin Joonan kaiteellisen paljon huomioon näihin kenkiin. Ne on pirun hienoja. Hemmetin hyvän näköiset popot. Addua. Hyvä addua. No siis näyttää semmoiset joltain urheilijatytöt, joka on nyt hetken välipäivänä. Semmonen perus meininki. Hyvän näköistä settiä. Tää on, perusoutfit. Tää on tosi semmonen mitä mä käytän, niin kyllä mä teitän semmonen 8,5. Juu. Semmonen jotain. 8 on hyvä. Tässä outfitissa on tosi paljon hyvää. Toi tissit korjataan. Ihan tosissaan nyt. Mukava outfitti, sellainen, ei, hän on sääntänyt housut. Ei ne kyllä ehkä ole kotihousut, mä en ihan varma. Ei muuten mene, ne on semmoset shortit, kesäshortit. Ehkä toi paita ei mene noiden housujen kanssa ihan silleen. Ei mene saman väliin. Niin, silleen, mut tosi kivat kumpikin vaate erikseen. Mm. Mut vaatteet on tosi kivat. No housut on kyllä ihan kivat. 8+. No sä veet mun, 8+. Mä rakastan näitä farkkuja, ne on Mimmeille jotenkin tosi kivan näköiset. On. Plus blehat matchaa paitaan ja sitten noi flip-flopit matchaa kivasti. Kivat värit ja sitten toi paita on tollanen niinku sekava, mistä ei mitään selvää, niin mä tykkään itse tosi paljon. Hyvä luukki. Tähän pian pikku reppu, niin se on festari luukki. Just näin. Aivan loistava meininki. Täysin samaa mieltä. 9. 9-. Hyvä outfit. On. Okei, nyt tuli taas sellainen aika kasuaali outfitti, mutta jotenkin toi on kyllä, toi kantti huppari kyllä korostaa aina, toi hemmetin hieno huppari. Kello, sit hihat vedetty tolleen ylös, hyvännäköiset kengät, shortsit, kaikki matchaa niinku toisiinsa, niin tää on tämmönen hyvännäköinen perusoutfitti. Tommonen tosi rento. Turkulainen poikakin. Niin muuten onkin. No tää näyttää tosi turkulainen. Niin tää outfit. Tää on tosi turkulainen outfit. Housut tietysti sais olla silitetyt. Niin saisin, mä kiinnitin huomioon. Joo, samaan. Mutta kyllä. Tää on mun mielestä 9 outfittiä. Joo, 9 miikka mulle. Joo. Okei, tässä kyllä sitä tyyliä. Toi kiva tausta, lumi korostaa tota outfittia, kun on niin helppi kylmä. Siinä äijä, tuosta panama palannut tuolla toisella kaverilla. No tyyliä. No joo. Mutta siis, tää on kyllä oikeesti intti outfitiksi ihan hieno. Tää on intti kuvaksi hieno. On. Hieno kuva. Hienot outfitit. Kohta ollaan samanlaisissa vermejä sitten, niin... Sehän on ihan selkeästi 10.26 pistettä. Joo, 10.26. Ja se piste 26 tulee sen takia, kun me ollaan tuomareita. Katsottiin aluksi, että mikä hemmetin ilmiö tää on, kun tää eka kuva näkyy tässä alla. Joo. Ja me oltiin silleen, että okei, että vilkastiin, tutkitaan tätä kuvaa, okei. Että ihan tyylikäs. Noin lasit on vaan niin överit, että sä et käyttäis noit kuitenkaan missään. Mut toi on kuitenkin tommonen... Niin, swag. Mulla on itseasiassa noin housut tulos just. Joo, noin hieno. Tärkein hieno tulos.
Ja sitten tää main kuva, pääkuva, niin tää on hieno. Tää on kyllä oikeesti aika hieno. Tää on aika hieno. Tota, okei, ollaan rehellisiä, aika semmonen massa-asu. On, mut kuitenkin tossa on niinku vähän jotain muuta. On, kyllä. Ja siis silleen, että tosi moni jätkä käyttää tämmöstä outfittia. Vansin kengät, just joku raitapaita. Joo, aika hieno. Mut maverikki, mennään hetkonen. Sitten sopii hemmetin. Ei, ankkarok. Niin siinä on jotain semmoista. Niin. Siinä on jotain semmoista niinku. Vielä ehkä, jos olisi mustavalkoinen toi Marimekon paita. Okei, mut toikin tekee siitä. Tekee siitä just silleen, ettei se oo sitä samaa. Joo. Vähän niinku toi ankkarok. Noin lasit ja aika komea jätkä silleen niinku. Ja sit koru. Niin. Oh. Siinä on semmoista ekstraa. Joo, nyt mennään. Nyt on semmoista 9 plus. Tossa oli nyt aika paljon noita teidän outfittei. Ottakaa meidän snapit haltuun. Puhakka Joona Roope Rannista. Jos tilaakaan ne vaan äkkiä, ettei mene hurhur mee ohi. Hurhur, tää on sulle. Ime sitä. Ettei tässä videossa olisi pelkästään sitä, että me arvioidaan teidän, niin me halutaan näyttää meidän Instagramista nyt sanotaan 2 lempioutfittia. Saatte kommentoida alas, että niin oma arvosana ykkös- ja kakkoskuvasta vaikka kolmonen ja kolmonen. Ihan sama, ei oikeastaan väliä, mutta me halutaan nyt näyttää teille jotkut meidän lempioutfiteista. Me molemmat siis tykätään pitää pukua päällä ja sen takia se olisi periaatteessa meidän yksi niin kuin lempioutfiteista. Mutta sitä ei voi kuitenkaan pitää silleen päivittäin niin. Mut puvut. Vähän. Tuohon tulee yksi puvut. Ja tuohon tulee toi. Mut puvut on oikeesti vaan kiva. Mä itekin rakastan pitää pukua päällä, koska jos sulla on oikeesti istumapuku, niin sä et voi näyttää muuta kuin hyvää. Otetaan nyt ne lempi arki outfitit. Niin mulla ensimmäinen outfitti on semmonen tämmönen. Tää on Tuure ja Mikaelin kanssa otettu kuva. Otettiin joskus, oltiin jossain juhlissa. Very boy gay gang. Niin tää, mä oon käyttänyt aika usein. Siinä on pitkä musta paita toi Arvin ja sit noin kukkaus. Tässä nyt on vaan se rättäriä paita? On. Tässä nyt ainut juttu, että tässä ei kengät sovi mitenkään, mutta ne oli vaan jotkut oli laitettava jalkaa, mutta tohon sopii ne mustat naikit aika hyvin. Niin sopii. Tästä mä tykkään. Mä oon samaa mieltä. Toi on tommonen fressi, toi sopii Oonalle tosi hyvin. Ja sit tässä on välillä noin punaiset lasit tai sitten mustat lasit sopii vähän paremmin, niin käytän niitä. Vaikka toikin on tosi kasvualasu. Niin on! Siitä, kun pikkusen sä otat esimerkiksi just pidempi paita, niin se tekee siitä jo heti aika paljon siistimmän. Plexit päähän, joku koru mikä näkyy. Tollasilla pienillä asioilla siis pystyy korostamaan outfitti ihan sikana. Oh yeah! Sorry mun peli! Niin sanotusti. No niin, ja sitten turpakin ja tässä on Roope outfitti ensin. Naps! Mulla ei valitettavasti ole hirveän hyvää kuvaa noista housuista eikä kengistä, mutta tässä mulla on valkoiset kengät jalassa. Näin teidän henkselit tekee sit jotenkin vähän virallisemman. Kaikki ketkä on nähnyt meidät baarissa, ne varmaan nähnyt Roopelta on, koska toi on aika usein baaria. Varmaan viimeiset 10 kertaa ollut päällä. En tiedä, mut melkein. Ei, mut silleen, että on vähän rentoisia. Ja blehat tietty korostaa pikkusen lisää. Tai tuo on semmonen pieni lisä siihen. Seuraava mun outfit. Yksi kuva roadtripiltä. Tää nyt ei periaatteessa ole pelkästään toi paita, vaan niinku just noi revityt farkut ja siihen joku kiva paita on aika semmonen mun. Ja lippis ja lasit on basic. Mut toisaalta toi paita on ihan kiva, niin se sopii tohon oikein hyvin. En selitä enempää sun. No niin, selitäpäs tästä. Tää on mun nasahuppari. Äksit nyt lähtee vittuun. He, ihan. Joo, ei, mä en oikeesti käytä noita. Et tossa on jotkut muut lasit, mut tää vaan näytti, oli muutenkin hyvä kuva. Perus flip-floppii. Noin on tommoset vihreät, terävät, hyväperseiset housut. Kokiksen takki, mikä on joko päällä normaalisti tai sitten se on silleen tässä. Pepsin takki. Ei muuta. Kertokaahan mun ykkös- ja kakkoskuvasta numerot asteikolla 4-10 ja sitten sama juttu Joonalle mielellä. Pukuhan nyt on kummallakin jo 10 valmiiksi, joten sinne ei tarvitse tehdä mitään. Tosiaan, kiitos että katsoit videon, tilaa kanava ensi videon pariin. Kohta ollaan viikon festareilla. Sitten tulee aivan sairasta. Toivottavasti nähdään teitä siellä. Ja turpas kiinni. Nähdään. Moi.